Papunetin kuvatyökalu on hyvä apuväline, kun tarvitsette ryhmän käyttöön uusia kuvia. Hakusanakenttään voit kirjoittaa haluamasi asian nimen ja valita valokuvien ja piirrettyjen kuvien joukosta sopivimman kuvan omaan käyttöösi. Kuva siirtyy ruudukossa kulloinkin keltaisena näkyvään ruutuun, kun painat kuvaa. Asetuksista pääset muuttamaan ruutujen lukumäärää ja kokoa. Kuvien nimiä pääset muuttamaan niiden alkuperäisten nimien kohdalta. Tai voit poistaa nimen kokonaan, jos et tarvitse sitä. Voit tallentaa tiedoston myöhempää tulostamista varten tai sitten tulostaa sen suoraan omaan käyttöösi.